here. I have information for my front system. Jaku pitäisi olla parinkymmenen minuutin päästä. Jonkun verran tässä on demottanut ja porukkaa on ollut ihan Etelä-Amerikasta ja Yhdysvalloista ja tuomarikin oli thaimaalainen yksi ja Kauko-Idästä ollut ja Israelista ja oli vähän niin kuin kansainvälistä meininkiä tässä aika pitkälti. Ja tässä on niin kuin odotellessa vessaa porukka käyttää kohtuullisen paljon. Vähän voi jännittää. Ja joo. Ja nyt voi sanoa, että jos ei pysty tulla kotiin, niin on niin iso, että meidän mahtuu autoon. Se on ihan hyvä tekosyy, mutta on tosi kovia autoja vastassa. Et pari on päässyt kuuntelemaan meidän luokkaa ja tässä me ei oikeastaan aina ole, eilenkään ei ollut aikaa kuunnella. Eilen oli vähän ongelmia tuo, oli kuuntelut eilen ja oli passasoita samassa hallissa, oli vähän huono suomalaisen. Ja toinen tuomari joutui 2 kertaa keskeyttämään ja toinen tuomari joutui 6 kertaa keskeyttämään ja sitten tuli tasatunneen tulee party time, niin sekin osui vielä sitten sen jälkeen vielä siihen, että tuomari istui sormet korvissa 10 minuuttia, pitäisi 5 minuuttia, piti mennä valittamaan päätuomarille ja mun puolesta kävi vielä, jos oli muitakin, jotka häiritti, niin kysyttiin vielä, että on, tää ei ole oikein tasapuolista, niin ottaa näin kuuntelun päätuomarilta ja ne olivat tarkastaneet listat, että pitäisi olla kuulemma linjassa. Eihän tämä, ei meitä tuli muutama auto tästä, mikä aika pahasti kärsi. Neljäs tilahan sieltä sitten tuli ja erittäin pienellä erolla eli 0 pisteellä. Kuuntelukaavakkeessa ei ollut mitään erikoista, oli hyvin tasasta suorittamista omalta osalta. Tekniset raidat oli varsin hyvin ja hyvät ja erittäin tasainen myös tuo tonaalipuoli eli soundipuoli. Pieni yllätys oli, että diskantista eivät ole tykänneet niin paljon mitä Suomessa, eli oli vähän päinvastoin, mutta semmoista 24 ja 25 pistettä kaikki ja 30 pistettä on täydet. Eli ihan ok. Ei siis jäänyt mitään hampaankolon säätöjen osalta. Että parhaani oli ainakin tehty, että hyvin tasapainoinen järjestelmä. Ja tuli ihan todella paljon tuli kehuja ihan yleisöltä ja ammattilaisilta, että mitä kuuntelivat. Että tuosta järjestelmästä oli vedetty kyllä niin parhaat kuin pisteet kuin saadaan, että sitten olisi pitänyt tehdä muutoksia jotain muuta kuin pelkät säädöt. Tuo laukut pakattu. Oli ihan hieno. Hotelliuone. Ai ai, kyllä nyt silmä lepää. Tultiin, niin oli ihan hirvittävä
toi suvu ei näkynyt ollenkaan mitään vuoria nyt. Niin kuin koko ajan joka puolella on jotain hienoja kylämaisemia. Joo, ollaan Saksan rajalla tällä hetkellä. Ja kootut sataman seikkailut. Mitä kuuluu? Joo, joutuu huutamaan. No niin. The time's gone by like a cloudy day. It just fell away like a drop of rain. But hey, I'm on my way. I hate that we've had to wait.